Kolmas itsenäisyystaistelu. Mitä tarkoitan kolmannella itsenäisyystaistelulla? Ensimmäinen itsenäisyystaistelu alkoi keisarivaltaa ja aristokratiaa vastaan jo 1800-luvulla. Se sikisi sortovuosina suurlakosta 1904. Tuloksena oli naisten ja yhtäläinen äänioikeus, sitten itsenäisyysjulistus 1917. Ja taistelu jatkui veljessodan katkeraan päättymiseen saakka 1918. Kansallinen itsenäisyys voitettiin, kansallinen yhtenäisyys hävittiin. Toinen itsenäisyystaistelu alkoi talvisodan pakkasissa, tiivistyi jatkosotana. Seurannut sodan jälkeinen ulkopoliittinen taiteilu kylmässä sodassa päättyi vasta Janajevin juntan kaatumiseen Moskovassa vuonna 1991. Taisteluja hävittiin, mutta kansallinen yhtenäisyys, joka johti omalla työllä ennen kokemattomaan hyvinvointiin, voitettiin. Ja katse sai kääntyä ihan eri ilmansuuntaan. Tämä kolmas itsenäisyystaistelu alkoi, kun uusi järjestelmä alkoi muistuttaa suunnitelmataloutta komissioineen ja komissaareineen, nomenklatuuraa hyödyntävänä keskitettynä talouden ja kansalaismielen ohjaamisena ja yhteisen julkisen omaisuuden ottona markkinoille. Uusi alistaminen jatkui toteutuen suhteessa 1-99 tulonjakona, kansalaisvakoiluna, mieleen vaikuttamisena, vastakkainasetteluna, yhtenä totuutena, unioneina, maanosakartelleina ja keskitettyinä megayhtiöiden internationalismin henkeen julistavana varjotaloutena, muistuttaenkin yhtäkkiä sitä mallia, jota vastaan oli juuri käyty, voitettu kylmä sota. Ei ollut enää kyse kansakuntien, vaan myös ihmisen itsenäisyydestä ja itsehallinnosta.